Silloin Augustus, joka oli niin kuin keisarina, antoi käskyn, että koko jengin valtakunnassa tarvii pistää sille verot. Tämä oli eka kerta, kun se verotti, ja silloin tämä Quirinius oli Syyrian dirikana. Kaikki jengi lähti hoitaan hommat verovirastoon, jokainen omaan stadinsa. Niin toi Joosefkin lähti Galileasta, Nasaret Citystä, ja meni kynittäväksi Juudeaan Daavidin stadiin, koska se kuului Daavidin porukoihin. Se tserasi sinne yhdessä Marian, sen gimmafriendin kanssa, joka venasi babyä. Ja kun ne oli siellä, se Maria alkoi synnyttää. Se oli sen eka ja se oli kundi, siis se skidi. Maria pisti sille kapalot ja duunasi sen seimeen, koska ne ei päässyt paikalliseen motelliin, kun se oli ihan täys. No siellä lähellä oli jotain ihme paimeni yöllä tsiigaan niiden elukoita. Ja äkkiä niiden edessä stondas Herran enkeli ja Herran lysis ympäröi ne. Mut kun se enkuli alkoi heittää läppää, ei mitään hämminkiä hei. Mä ilmoitan teille karseen ilon ja se koskee koko jengiä. Just tänään teille on Daavidin stadissa syntynyt vapahtaja. Se on Kristus. Tää on teille niin kuin merkkinä. Se skidi bunkkaa seimessä pamperseissa. Ja samalla hetkellä enkelin ympärillä oli tosi hevi taivaallinen sotajengi, joka praise the Lord ja sanoi, Jumalan kunnia ylhäällä ja rauha täällä alhaalla meikäläisten joukossa, joita se dikkaa. Kun enkelit siitä silpas takas taivaaseen, paimenet funtsi. Let's go to Bethlehem. Siellä me nähdään, mikä homma tämä oikein on, tämä mistä Herra meille vammaa. Ne lähti kiitään ja löysi Marian ja Joosefin ja sen skidin, joka bunkkasi seimissä. Kun ne näki tämän, ne kertoi kaiken, mitä ne tiesi skidistä. Jokainen, joka kuuli paimenten jutut, oli ihan ulalla. Mutta Maria stikkas kaikki sanat ja happeningit sydämeensä ja funtsi siellä näitä juttuja. Paimenet lähti takas ja ne kiitti mennessään Jumalaa siitä, minkä ne oli kuullut ja mitä nähnyt. Kaikki oli just niin siistiä, kun niille oli vamlattu.